Oriesta. 3190 JCP Fast-Track tulossa myyntiin. 04 vuosimalli, 18 tuntia menty. Renkaat on hyvät, siisti kone kuin mikä. Etunostolaite. Valoja on laitettu, on tuninkiakin, on siellä vähän LED-valoa löytyy. Komea kone. Ilmajarruihin laitettu. Se on sen näköinen peli. Tää on tulossa myyntiin tossa. Maakin ensi viikon puolella me viedään nyt tänne meidän paikalliseen huoltoliikkeeseen ja tekee vähän huoltoa tähän näin. Huoltoa tähän, että on sitten valmiudessa heti seuraavalle ja katsotaan, siinä on pienmuotoinen joku lataus kautta sähköpipa, niin tuo paikallinen jäsenysliike tutkii sen puolen kuntoon, niin tää on niinku sitten siitä valmiudessa meni vähän iso pykälä vähän pienempää. Niin on valmiudessa sitten seuraavalla siitä. Jos viikon aikana varmasti saadaan iskuun peli tästä näin. Tässä olisi kova veturi hommii. Niin täällä tulee hintalappu 3-2 nurkkaa alvi 0. Tulee lappu tälle koneelle, niin siitä kaupoille vaan. Se on moro moro.